hei, best saa pitää. Fight! Ai Vandal. Ei, vai tää midi? Tää midi. Joo. No ja toisen puolen, missä mä olin. Tää on sulle hirveesti suojaa, kun sä menet siihen. Aa, ja... Joku tulee tuolla jutun. Onks me häviä olla? Mä ammun kyllä tosi huonosti. Sataa 40, onks se vittu tosissas? Ei mä saa ikkiä granaatit. Oho. Mäkin sain. Mä sanoin me. Aja. Mä kuulin et mä. Jes, mä sain. Oi jes. Niin mä pommeja. Vittu mä kuolin jonkin pommiin. Joo, heitä yhtäkkiä. Joo. Onks sekin opissa? Kuolin. Nimenomaan, miten voidaan koko ajan level-appaa, kun mä en ole vittu nähnyt yhtään vihollista tästä pitkään aikaa. Mä tapoin tyyppää. Ota kolme. Ne ottaa kiinni, kun meillä on nää vitu stingerit. Miten se saa noit stingeri tappoi? Eiku, ne. Koska mä sanoin, mä sain ihan vitun vaikeet. Mitä saa nää nopeesti nää bugit tapoi? Tappakaa se.
Meillä ei ole rangee. Jes, 4 tappoa. Vittu bugin jälkeen jutkee, onks se vittu tosissas? Vittu on shorti on vielä vika. Ei oo, kun se on frenzi. Ei kun vika. Kuvan te saatte sen tapoa siit? Vittu! Ai ei, tää on vika, tää on toka vika. Joo. Vittu, se saa kohta frenzit, ne ollaan ihan vitu kuses. Jep. Mitä ei päästä nopeesti tuon darttiin. Aha. Yes. Hyvä, kun me saadaan tappoa, niin päästään eteenpäin. Koska muuten ne ottaa meidät kiinni frenzeillä. Kaikki vielä niitä on. Ehkä. No ei. Saa team level upin ehkä. Niin, ne sai jo. Miks se menee sinne? Mä nyt pelaa. Ne on. Hyvä. Siitä ei saa tappoa. Sanoin, me voitetaan tää, jos me päästään niistä shorteista eroon. Jeep. Kun ne saa paljon paremmat aseet. Shorti on hyvä silloin, kun jos sillä aloitetaan. Tai jos kaikki on shortista, en mä tiedä. Shorti on vika. Mut sit shorti on toisella, jotka kuvittuu, en mä tiedä. Niin, sit kato, ne joutuu ottaa kiinni, mutta sitten ne päätyy lopulta shortiin. Ne ei voi mennä niinku ohi. Jeep. Jos on se vika. Jeep. Hei, mä voitin toin Gold Rogerin. Hyvää tietä. Sky tappui mut 3 vai sen 3.